Repolar Pharmaceuticals on suomalainen yhtiö, joka hyödyntää kuusen pihkan ainesosien lääketieteellisiä vaikutuksia ihmisten ja eläinten terveydenhoidossa. Repolarin tutkijalääkäreiden kehittämien tuotteiden vaikutusmekanismit, teho ja turvallisuus on osoitettu tieteellisesti laboratoriossa tehdyissä perustutkimuksissa sekä kliinisissä potilastutkimuksissa. Repolarin tuotteet täyttävät Euroopan unionin asettamat valmistus-, laatu- ja turvallisuuskriteerit. Kuluttajille tuotteita myydään apteekeista ja ammattikäyttöön suoraan valmistajalta. Tuotteet löytyvät myös kansainvälisiltä markkinoilta. Tutkimustyö jatkuu. Repolar kehittää aktiivisesti uusia patentoimaansa Resol-teknologiaan perustuvia suomalaisia lääkinnällisiä valmisteita ihmisten ja eläinten terveyden hyväksi. Terveyttä pohjoisen luonnosta.